Hei, tervetuloa kuuntelemaan tuota webinaaritallennetta. Jälleen kolmas digitalisaatio teemalla on nyt lähdössä käyntiin ja pysytään maksamisen taloushallinnon agendalla. Tänään niin otsikkotasolla on tarkoitus jutella paitsi taloushallinnon digitalisaatiosta, niin vähän siitä, että miten palveluja kansainvälistetään ja KV-markkinaa mennään. Ja mä oon tänne mulle saanut vieraaksi Holvilta, niin Antti Jussi Suomisen. Tervetuloa. Kiitos. Lyhyesti ennen kuin mennään ehkä pieneen esittäytymiseen, niin päiväagendasta nytten seuraavan noin puolen tunnin aikana on tarkoitus vähän jutella siitä, että mitä nyt markkinassa on, mikä draivaa muutosta ja mitä haasteita siellä on vastassa. Sitten vähän tietenkin siitä, että Holvi on mielenkiintoinen startup tai oikeastaan niin kuin vahvassa kasvussa oleva toimija, että mitä te teette ja miten sitä lähtee ratkaisemaan ja sitten vähän ehkä näkymistä tulevaa ja tämmöisellä agendalla. Mutta ensimmäinen voisi olla, Antti Jussi, taloushallinnon tai tähän digitalisaatioteemaan näköalalla paikalla, niin mitkä sä näet on semmoisia keskeisiä niin kuin drivereita siinä niin kuin paljon puhutussa digitalisaatiossa tuossa? No joo, no erityisesti jos nyt katsoo sitä segmenttiä, jota me palvellaan, eli tätä mikroyrityksiä, pieniä yrityksiä, niin on selvää, että siellä tapahtuu paljon tällä hetkellä. Itse koko työelämä ja niin kuin työpaikka tavallaan on muuttumassa, että jos aikaisemmin ihmiset on menneet töihin johonkin yritykseen, suureen yritykseen, ja sen jälkeen sitten olleet siinä samassa yrityksessä koko ikänsä melkein, niin kuin jossain maassa Japanissa näin on tapahtunut, niin erityisesti nykyään itse asiassa suurin osa uusista työpaikoista luodaan niin sanottuihin mikroyrityksiin, eli yrityksiin, jotka on 1 ja 9 työntekijän niin kuin välillä, tavallaan alle 10 työntekijän yrityksiin. Ja yli 70% EU:ssa syntyvistä uusista työpaikoista luodaan jo näihin yrityksiin. Eli selvästi näkee, että se on se moottori tavallaan kasvulle ja uuden luomiselle se on merkittävä muutos, joka on tavallaan syntynyt sitä kautta, että on ollut tämä tämmöinen niin kuin laskusuhdanne tai tämmöinen talouskriisin jälkeinen tavallaan niin kuin paikallaan polkemisen tilanne, mutta se selvästi näyttää nyt, kun useilla markkinoilla EU:ssakin lähdetään taas nousuun, niin näyttää siltä, että se on pysyvä muutos. Että se ei ole semmoinen, joka vaan tapahtui sen takia, että saneerattiin ja niin edespäin ja nyt sitten, vaan se on niin kuin selkeästi näyttää siltä, että työmarkkinat on niin kuin muuttunut, että siellä on merkittävä muutos tapahtunut. Joo. Miten miten sä näet tämän, puhuit tuossa niin kuin EU:sta, niin onko tämä niin kuin, kuinka lokaali tämä muutos, onko tämä niin kuin maailman mittakaavassa vai onko, miten sä niin kuin tuonne? No me ollaan seurattu aika pitkälti johtuen siitä, että meidän fokus on tässä niin kuin EU-alueella, niin EU:ta ja nähdään selvästi, että semmoisella suurella markkinoilla kuin Saksassa esimerkiksi Englannissa, niin tämä muutos on ihan selkeä. Eli Saksassa tämmöisiä mikroyrityksiä on reilut 2 miljoonaa. Suomessa puhutaan kanssa niin kuin yli 300-400 000 mikroyrityksestä. Mä en muista nyt sitä UK-lukua, mutta UK:ssa niin kuin aikaisemmin jo ollut vahva tämmöinen niin kuin kontraktor-kulttuuri, tämmöinen niin kuin independent worker-kulttuuri. Jenkeissä käytetään tämmöistä termiä kuin 1099 economy. 1099 on siis 1099, on yksi lomake, jota tällaiset yksityisyrittäjät käyttää, kun ne tekee veroilmoituksensa. Niin, puhutaan, että siellä on ihan selkeästi tämmöinen talouden kulma, joka rakentuu pelkästään tällaisten niin kuin mikroyrittäjien varaan. Se näkee nyt, että alkaa syntyä erilaisia palveluita tukemaan tätä sektoria. Miten vähän tuohon tartun nyt kiinnittää niin kuin mikroyrittäjyys, että se on niin kuin isossa kasvussa ja se on pari miljoonaa yrittäjää Saksassa, niin onko se, niin kuin millä tavalla se on ehkä niin kuin
erilaista? Mikä on niin kuin, miksi se muuttaa tuota taloushallintoa versus sitten ehkä klassiset isot yritykset? No klassisilla isoilla yrityksillä on tyypillisesti talousosasto, jotka on siis niin kuin talouden ammattilaisia ja heillä on järjestelmät, jotka hoitaa ostoreskontran, myyntireskontran ja jopa käytetään tämmöisiä termejä, jos lähdetään mikroyrittäjästä, niin ei ehkä ihan samalla tavalla löydy samankaltaista talousosaamista ja ei myöskään ole niin kuin niitä talouden niin kuin taustajärjestelmiä olemassa ja niihin ei ehkä ihan ensimmäisenä investoida, kun lähdetään omaa yritystä perustamaan, että se ei ole semmoinen asia, että perustan yrityksen, minkäs taloushallintojärjestelmä valitsen. Se ei niin kuin tule ensimmäisenä mieleen, ja vaan ensimmäisenä tietenkin ajatellaan sitä, että mikä se juttu on, mitä joo. haluaa tehdä, mikä se on se niin kuin palava halu saada jotain aikaiseksi ja lähdetään siitä liikkeelle. Ja se tulee ehkä sitten vähän niin kuin jälkijunassa sit se, niin kuin se taloushallinta, joo. jos semmoista termiä nyt oikeastaan voi edes käyttää. Et jos ajatellaan tota, niin kuin tätä työkenttää kuitenkin, niin kuin puhuttiin tästä murroksesta, niin siellä on niin kuin suurin osa niin kuin Suomessakin yrityksistä on tämmöisiä pieniä yrityksiä ja itse asiassa alkaa näyttää siltä jo, että se niin kuin tavallaan se niin kuin myöskin työntekijöiden määrässä alkaa näkyä selkeitä muutoksia, että niin kuin tavallaan yksi semmoinen iso driveri siinä, että minkä takia tämä työpaikka muuttuu, niin on se, että suuret yritykset tekee niin kuin keskittyy siihen koreen, laittaa kaiken sellaisen ulos tässä niin kuin epävarmassa taloudellisessa tilanteessa, mihin ei tarvitse niin kuin itse tehdä. Ja usein tapahtuu niin, että suuri yritys laittaa jotain tukitoimintoja ulos ja sitten palkkaa ne samat ihmiset niin kuin tavallaan kontraktorina takaisin. Eli tavallaan niin kuin osa tästä porukasta niin selkeästi niin kuin voisi sanoa pakotetaan yrittäjiksi sitä kautta. Niin kuin tietyn alan asiantuntijat ja ammattilaiset, niin heillä tavallaan ei ole muuta vaihtoehtoa kuin ruveta sitten vaikka viestintäkonsulteiksi, jos viestintäosastolta leikataan, niin ruveta viestintäkonsulteiksi. Ja usein sitten kuitenkin se yritys siinä tilanteessa, kun myynti alkaakin vetää, sanotaan nyt kun alkaa nousua tulee, niin huomataan, että tarvitaankin niitä ihmisiä, mutta enää ei palkata, vaan otetaankin sitten niin kuin tavallaan ostetaan se palvelu, koska ei tiedä, että koska sitten seuraavan kerran taas nyt kähtää. Ja on aina helpompaa niin kuin hanskata tätä hommaa sitä kautta, että pystyy niin kuin sen kysynnän mukaan niin kuin tavallaan kasvattaen ja pienentämään sitä omaa porukkaa. Että se on niin kuin yksi sellainen selkeä driveri. Joo. Ja jos näitä muita drivereita miettii, niin sitten on tosiaan niin jos ajattelee Suomessa esimerkiksi, niin tässä 2001-2015 tosiaan, niin sillä ajalla, kun katsoi tämmöistä yhtä Suomen yrittäjien taulukkoa, joka sattui silmään jossain sosiaalisessa mediassa, niin sieltä isosta päästä, sieltä yli 1000 hengen yrityksistä, niin yli 30 000 työpaikkaa katosi ja samaan aikaan luotiin sinne 1-9 hengen yrityksiin, niin suurin piirtein se sama, ei ihan sama, mutta suurin piirtein sama 30 000 työpaikkaa. Mm-hmm. Eli varmaan tässä on suuri osa Nokiaa, niin kuin Suomen tapauksessa, ja muita tämmöisiä suuryrityksiä, mutta kuitenkin se trendi on siellä olemassa, ja sama trendi näkyy muualla. Mutta se toinen trendi sitten, joka on tavallaan niin kuin positiivisempi trendi, on sitten tämä, niin kuin, tämä milleniaalien sukupolvi, jotka taas sitten niitä voisi vähempää kiinnostaa olla isossa firmassa töissä. Ne ihmettelee, että niiden isät ja äidit, että mitä ihmettä te oikein teette siellä niin kuin isoissa yrityksissä, että tehän olette osaajia, että tehän haluatte tehdä niin kuin itsellenne tai niin kuin kaveriporukan kanssa sitä duunia ja saa itse päättää, mitä tekee. Ja meilläkin yritetään rekrytää sitten ihmisiä, niin monet toteaa, että no en mä oikein tiedä, että mä mietin, että menisikö mä niin kuin johonkin firmaan töihin vai tekisikö mä niin kuin tavallaan yrittäjänä tätä samaa työtä. On ne sitten softan kehittäjiä tai webdesignereita tai markkinoinnin ammattilaisia. Et tavallaan se, myöskin se kulttuuri on muuttunut. Ja itse asiassa niin tosi cool, että sulla on se oma yritys ja sä teet sitä omaa yritystä. Mikä on sinänsä, sehän on niin kuin hieno asia, että niin kuin tavallaan pystyy niin kuin kehittämään sitä omaa juttuaan ja viemään sitä eteenpäin. Et se on niin kuin toinen semmoinen driveri. Ja sitten kolmas driveri, joka ei ehkä näy ihan samalla tavalla, niin on se, että tämä digitalisaatio ja niin kuin näiden niin kuin internetin kautta niin kuin digitaalisten myyntikanavien tuonti niin mahdollistaa myös sen, että on paljon tämmöisiä, mitä kutsutaan, niin kuin yhdessä raportissa kutsuttiin termillä casual earners, jotka on siis päivätöissä jossain
Ja sitten niillä on joku harrastus, joka sitten alkaakin muodostua ihan merkittäväksi tulolähteeksi. Sanotaan vaikka, mä oon päivällä juristina jossain yrityksessä ja sitten illalla mä oon joogan opettajana. Mm. Ja sitten mulla on se niin kuin jooga-business, jota mä sitten, mun pitää jollain tapaa promovoida ja mä haluan niin kuin ajaa sitä omassa niin kuin yksikössä, omassa yrityksessä, ettei se mene niin kuin tavallaan sekaisin mun henkilökohtaisten tulojen ja menojen kanssa, niin siihen perustaa usein yritys. Ja nyt yhtäkkiä ollaankin sitten niin kuin samaan aikaan mikroyrittäjiä. Et se ei välttämättä tarvitse olla joko tai, vaan nykyään on paljon myöskin sitä, että tehdään niin kuin useampaa juttua. Tai joku rakentaa koruja, käsityöharrastus, niin huomaakin, että yhtäkkiä voikin myydä niitä koruja maailmanlaajuisesti jopa, niin tämä on myös yksi sellainen trendi, joka ajaa siihen, että mikroyrityksiä perustetaan. Miten toi, miten sä näet tällä hetkellä, kun te olette just tuossa rajapinnassa, missä on tämä, näette tuon muutoksen ja nämä eri kanavat, niin just kuinka iso kynnyskysymys se on, että sitten sulla on näitä, on tätä oheistavaraa taloushallintoa, mitä sun pitäisi tehdä? Hidastaako se niin kuinka paljon sinne lähtemistä ja vai mitä sä sen näet? No ehkä niin kuin isoin sellainen tavallaan niin kuin kysymysten tulva meillekin, meidän asiakaspalveluun, niin tulee lähinnä siitä, että tai niin kuin sanotaan, että näkee, että se tuska ehkä siellä on, niin kuin, on just siinä, että nämä on yleensä niin kuin, nämä yrittäjät on niin kuin oman alansa syviä osaajia. Ne, niin kuin, ne osaa sen niin kuin oman juttunsa ihan älyttömän hyvin. Esimerkiksi mä kuuntelin yhtä tämmöistä asiakaspuhelua, jossa oli tämmöinen kääntäjä. Ihminen, joka oli siis ammattimainen kielen kääntäjä. Ja varmasti osaa oman asiansa hyvin, mutta oli hirveän epävarma siitä niin kuin, että no miten tämä nyt, kun tämä yritys pitäisi perustaa ja minkälaisia työkaluja mä tarvin ja niin edespäin. Eli tavallaan se tuska syntyy sitä kautta, että haluaisi tehdä sitä omaa juttua, mutta sitten on nämä niin kuin NS-talousasiat. Ja siinähän siellä taustalla koko ajan on se, että et mä haluan kuitenkin vielä, että niin kuin, että tämä on kaikki laillista, eli että sitten tulee vielä ne viranomaispaperit kaikki täytettyä ja niin edespäin. Että tässä niin kuin taloushallinnassa, erityisesti se niin kuin mikroyrityksen taloushallinnassa, niin tavallaan niin kuin se taloushan on hyvin yksinkertainen, tai se, niin kuin se business, että niin kuin myyntisaatavat ja tämä koko niin kuin tämä reskontra, niin se on niin kuin yksinkertainen asia, mutta sitten kun siihen liittyy vielä tämä niin kuin viranomaisraportointi, on vattitilitykset, on kaikki muut tällaista, ja jos ei niitä ole tavallaan opiskellut missään, niin se voi tuntua niin kuin todella haastavalta. Kyllä. Ja ne on aika semmoisia niin kuin yksinkertaisia ne kysymykset, mitä meillekin tulee. Ja me yritetään sitten toki auttaa, ja me osata kaikkea. Ei me osata olla niin kuin, ei me voida lainopillista neuvoantaa ja muuta tällaista, mutta pyritään sitten löytämään partnerien kautta semmoisia tahoja, jotka ehkä pystyisi auttamaan niissäkin asioissa. Mutta tämä on ehkä se semmoinen niin kuin Et niin kuin miten sitä yritystä pyöritetään. Ja toinen semmoinen on sitten, jos on vähän aikaa jo pyörittänyt sitä yritystä, on se tuska siitä, että kun ei tiedä, miten sillä bisneksellä menee. Eli tyypillisesti tämmöinen mikroyrittäjä saa tietää, että mitä sen bisneksessä tapahtui kuukausi sitten. Mutta koska hän saa niin kuin kirjanpitäjältä tämän raportin, että näin sulla meni kuukausi sitten. Mutta ei tiedä, niin kuin, että just nyt, että taas pitäisi toikin lasku maksaa, onko asiakas maksanut jo ton laskun ja mitäs mulla oli siellä pipelineissa tulossa, mitä laskuja mun pitäisi vielä saada ja toisaalta mitä laskuja mun pitäisi niinku maksaa. Niin tämän niinku tämmöisen reaaliaikaisen talouden niinku tilan tietäminen on koko ajan vaan tärkeämpää. Ja erityisesti sellaiselle mikroyrittäjälle, joka tekee tätä niinku elääkseen, niin se voi olla niinku, se on niinku tämmöinen elämän ja kuoleman kysymys noin niinku kärjistään, että jos ei rahat sitten riitäkään, jos ei kassavirta riitäkään kattaan kaikkeen. Kyllä. Et näin. Ja sitten paljonhan tuskaillaan just tämän, niin kuin tavallaan tämän byrokratian kanssa, että niin kuin miten se yritys perustetaan ja minkälaisia kaikkia formoja täytyy olla. Ja tässä on niin kuin maakohtaisia eroja sitten, että aina kuulee joskus, että Suomi on niin byrokraattinen ja kaikkea muuta, mutta vertaa muihin valtioihin, muiden maiden byrokratia, sanotaan esimerkiksi Saksaa, niin kyllä Suomessa se aika helppoa on. Kyllä. On se niin kuin tavallaan se työn aloittaminen ja firman ja liiketoiminnan aloittaminen verrattuna vaikka Saksaan. Kyllä.
Mutta joo, että jos siis niin kuin tavallaan tämä on mielenkiintoinen, että paitsi että siinä on niin kuin paljon semmoisia niin aina ulkopuolisia drivereita, että miten isot yritykset ostaa ja sitten toisaalta mitä halutaan tehdä. Mutta jos miettii sitä, niin se varmaan just on paljon paitsi sitä niin kuin ikään kuin teknologiaa, niin myös ihan vaan käyttäytymisen niin kuin muutosta siellä, että mikä on se mun homma ja missä mä käytän apuja. Mutta tuohon on pakko niin kuin kysyä just tai tarttuakin, että eikä tämän, niin kuin regulaatio tai näin, niin nykyisin kun mennään globaaleihin markkinoihin ja palvelut niin kuin periaatteessa skaalautuu, niin miten sä näet, niin kuin, mikä on valtion rooli tässä näin, tai pitäisi ehkä olla rooli? No tyypillisesti niin kuin valtiosta kun puhutaan, niin puhutaan nimenomaan tästä byrokratiasta ja sen niin kuin, tavallaan yrittämisen helppoudesta ja siitä, että kuinka helppoa on perustaa yritys, kuinka helppoa on tosiaan raportoida, tehdä ne niin kuin viranomaisille välttämättömät raportit ja muut. Se niin kuin toinen kulma siihen on sitten taas tämä niin kuin rahoitus ja nämä asiat. Eli sanotaan esimerkiksi EU tekee kovasti just töitä tai on nähnyt sen niin kuin ongelmana, että pienet ja keskisuuret yritykset niin ei saa ehkä samalla tavalla niin kuin rahoitusta markkinoilta. Kyllä. Tämmöisessä niin kuin hankalassa, epävarmassa taloudellisessa yleistilanteessa ja pyrkii niin kuin kehittämään myöskin rahoitusmarkkinaa sitä kautta, erilaisten säädösten kautta, kyllä mä niin kuin näkisin, että sille, niin kuin tavallaan sille mikroyrittäjän niin kuin tähän päivään, niin kuin mikä auttaa kaikkein eniten, on juuri se, että saataisiin niin kuin asiat sujumaan mahdollisimman helposti ja mahdollisimman automaattisesti. Mm. Todellakin, että se yrittäjä pystyisi keskittymään siihen asiaan, missä, niin kuin mä sanoin, he on niin kuin tyypillisesti syviä oman alansa asiantuntijoita. Mm. Ja yhden tutkimuksen mukaan niin 6-7 tuntia viikossa menee pelkästään tällä hetkellä siihen. Eli tavallaan niin kuin yksi työpäivä, jos ajattelee tämmöistä niin kuin normaalia konttorityöpäivää, yrittäjällä se voi olla ehkä vähän pidempi, mutta sanotaan että ehkä yrittäjän puolipäivää viikossa sitten, niin menee siihen, että jäljittää laskuja ja tekee kaikkea tätä, sitä duunia, mitä ei niin kuin lainkaan haluaisi tehdä, vaan siis niin kuin haluaisi keskittyä siihen omaan juttuun, mutta se on vaan pakko tehdä. Joo. Niin se, että valtiot pystyisivät niin kuin helpottamaan tätä duunia, niin kuin omalta osaltaan niin on mun mielestä niin kuin ihan ensiarvoisen tärkeää, että yksi tämmöinen hyvä esimerkki me tuossa toukokuun lopulla niin julkistettiin tämmöinen niin kuin partneridiili noitten eestiläisten kanssa. Eli meillä oli käytiin keskustelua Eestin tämän e-kansalaisuushankkeen kanssa. Heillä oli tarve, että kun e-kansalaisuus Eestissä tarkoittaa sitä, että kuka tahansa maailmassa voi hankkiutua, voi anoa ja päästä Eestin e-kansalaisiksi. Se on niin kuin e-resident englanniksi. Että se ei ole tavallaan ihan täys kansalaisuus, se on enemmän tämmöinen niin kuin resident-homma. Ja se tapahtuisi, kuka tahansa voi hakea sitä, jos täyttää kriteerit, käy Eestin suurlähetystössä, lähimmässä Eestin suurlähetystössä paikan päällä, ja siellä tehdään nämä normaalit niin kuin KYC, Know Your Customer checkit, ja sitten sen jälkeen saa tämmöisen digitaalisen kortin ja lukijan, ja sitten voi niin kuin tavallaan niin kuin etänä, niin voi digitaalisesti vahvasti tunnistautua, ja tehdä itse asiassa, perustaa yrityksen Eestiin, ja hoitaa kaiken tämän raportoinnin, digitaalisesti Eestiin etänä ja sitten voi ja nyt sitten me tultiin mukaan siihen partneruuteen niin tähän hankkeeseen, niin nyt voi Holvin kautta myöskin sitten saada tämän maksutilin ja tämän yritystilin meidän kautta etänä, eli tavallaan voi tulla e-residentiksi, voi perustaa yrityksen ja sille yritykselle pankkitilin tai tällaisen yritystilin. Ja me tuodaan myöskin siihen työkalut päälle ilman, että käy kertaakaan Eestissä. Ja tämä on tavallaan aika huikea muutos niin kuin siihen niin kuin valtion käsitteeseen. Ja kyllä mun täytyy niin kuin hattua nostaa näille kavereille. 20 000 hakemusta, 3000 yritystä. Jos Eestissä aikaisemmin oli 30 000 yritystä, tai niin kuin Eestissä, noin niin kuin perus-Eestissä siellä on 30 000 yritystä, yhtäkkiä 10% lisää yrityksiä. Tavoitteet heillä on huikeat. Eli tavallaan he pystyvät niin kuin virtuaalisesti kasvattamaan Eestiä ja Eestin liike niin kuin
toimintaa ja tavallaan tätä niin kuin bruttokansantuotetta, jos näin niin kuin ajatellaan, niin sitä kautta. Ja tosiaan ympäri maailmaa näitä tulee. Et siinä on musta niin kuin semmoinen hyvä esimerkki siitä, miten valtio voi liukastaa näitä liiketoiminnan rattaita. Ja hauska anekdootti, kun mä oon tässä käyttänyt Saksaa semmoisena paikkana esimerkkinä, jossa byrokratia ehkä kohtuullisen paljon niin kuin monimutkaisempaa ja hankalampaa kuin monessa muussa maassa, niin kun me ollaan nyt oltu tosiaan tarjoamassa meidän palveluun, niin suuri osa näistä e-residenteistä, jotka meillä hakee pankkipalvelua, tulee Saksasta. Eli saksalainen yrittäjä perustaa mieluummin yrityksen Eestiin ja ottaa meidän yritystilin Eestissä, kuin että hän lähtisi tekemään sitä Saksassa, koska se vaan, niin kuin yksi yrittäjä sanoi tässä meidän lanseeraustilaisuudessa, että se on vaan niin käsittämättömän vaikeaa. Tämä kuvastaa niin kuin, tavallaan niin kuin valtioiden kilpailua keskenään myöskin näistä fiksuista ihmisistä. Niin kuin, tavallaan nämä mikroyrittäjät, erityisesti tämä milleniaalisukupolvi, niin niillähän ei oikeastaan ole hirveästi väliä, miten se tapahtuu, kunhan se tapahtuu fiksusti, nopeasti ja silleen vaivattomasti. Se, tosiaan hänkin teki jotain tekoäly, tämä naisihminen teki jotain tekoälyjuttuja. Ja loppujen lopuksi mitään merkitystä sillä. Hän pystyy lähettämään laskuja asiakkaille ja kerää rahaa ja totta kai hän maksaa veronsa ja kaikki muut. Tämä on niin kuin Eessä tehty äärimmäisen läpinäkyväksi. Ei mitään semmoista, että tässä ei ole mistään niin kuin kierrosta kyse. Kyllä. Vaan kyse vaan siitä, missä on helppo tehdä asioita. Ja siellä tehdään. Se on aika makea juttu. Kuulostaa tosi hienolta ja justiinsa, kun varmaan niin kuin joka maahan tällä hetkellä huutaa paljon tätä niin kuin työvoimapulaa ja työn liikkuvuuden lisäämistä. Mutta että sitten taas niin kuin... Niin, jos ajattelee sitä innovaatiota, että siis tämäkin saksalainen tekoälytutkija nainen varmaan todella fiksu ja tekee varmaan ihan huikeita innovaatioita Berliinissä, mutta hänen yrityksensä on nyt Eestissä, koska se on vaan helpompaa. Se on. Asettaa riman niin asettaa aika korkealle. Joo, ja toisaalta haastaa, että ei ole pelkästään niin kuin myöskään yritysten juttu rakentaa tätä tulevaisuutta. Mielenkiintoinen kenttä. Miten kerropa, miten niinku Holvi, mikä on Holvin tarina tähän näin? Mitä te teette ja mistä tämä tulee? Joo, no Holvi on finanssivalvonnan eli meidän tämän pankkiviranomaisen reguloima maksulaitos. Tämä on niinku se ensimmäinen juttu niinku, että me ollaan tämmönen eurooppalaisen regulaation PSD, Payment Services Directivein synnyttämä tämmöinen niin kuin maksulaitoksen ja luottolaitoksen ero, siis pankit on luottolaitoksen, on se, että me ei tarjota luottoja. Siis me ei tehdä sitä normaalia bisnestä, tasebisnestä, mitä pankit tekee, että ne ottaa rahaa, maksaa sille tietyn koron ja sitten lainaa sitä pikkusen korkeammalla korolla. Niin me ei tehdä sitä lainkaan, mutta me keskitytään nimenomaan siihen, että miten me tehdään, miten me hoidetaan niin kuin näiden meidän asiakkaiden maksuliikenne, eli laskut sisään, laskut ulos. Tämä on niin kuin tavallaan se niin kuin virallinen status, mutta se paljon kiinnostavampi tarina on tietenkin se, että mitä me ollaan ja mistä me ollaan tultu. Ja tämä lähti oikeastaan siitä, että meidän perustajat, Toivosen Tuomas etunenässä, niin törmäsi itse näihin samoihin ongelmiin. He olivat mikroyrittäjiä, softayrittäjiä ja he ei voinut käsittää, miten voi olla niin vaikeaa hoitaa yrityksen maksuliikennettä ja raha-asioita. Ja he lähtivät sitä kautta kehittämään tähän tavallaan niin kuin mikroyrittäjyyteen ratkaisua. Ja pikkuhiljaa erilaisten kokeilujen ja yritysten erehdysten kautta niin ollaan nyt siinä tilanteessa, että me tarjotaan tosiaan palvelua Suomessa, Saksassa, Itävallassa ja sitten niin kuin mä sanoin, niin tämän e-Estonian kautta myöskin näille e-residenteille ollaan tosiaan firma perustettu 2011 ja nyt viime vuonna kävi niin onnellisesti, että tämmöinen espanjalainen finanssikonserni pankki BBVA osti tämän yrityksen ja nyt ollaan sitten BBVA:n tuella niin kasvatettu liiketoimintaa kovasti ja myöskin porukkaa, että me ollaan nyt semmoinen reilu 50 hengen yritys, että kova vauhti päällä. Tarjotaan tosiaan mikroyrittäjille eli alle 10 hengen yrityksille niin oikeastaan kiteytettynä sitä, että he pystyy myymään ja laskuttamaan palveluitaan joko meidän laskutustyökalun kautta, eli meillä pystyy luomaan laskun
lähettämään laskun erilaisissa formaateissa asiakkaalle ja sitten seuraamaan sen laskun maksua. Eli me matchataan sitten sisään tuleva maksu siihen laskuun, että tavallaan yrittäjä näkee koko ajan, että missä mennään hänen niin kuin, hänen niin kuin tulojensa suhteen, tulovirran puolesta. Mm-hmm. Meillä on myöskin siellä tulovirran puolella semmoisille yrittäjille, jotka kerää rahansa pääasiassa kuluttajilta, niin on tämmöinen hyvin yksinkertainen niin kuin tavallaan webbikauppa tai portaali, jolla myös voi kerätä sitten tavallaan niin kuluttajilta. Käyttämällä luottokortteja maksunappeen voi kerätä kuluttajilta rahaa. Ja samalla lailla näkee sen tulovirran sisään. Ja sitten toisella puolella niin meillä on mahdollisuus tehdä ihan normaaleja pankki, maksaa sitten taas yrityksen kuluja normaaleina pankkisiirtoina tai maksaa sitten, meillä on Mastercard, tuommoinen debitkortti kiinni siinä tilissä myöskin, että voisit käyttää sitä korttia maksaa yrityksen laskuja. Jolloin se lopputulos on se, että yrittäjä näkee toisaalta, mitä rahaa tulee sisään ja mitä rahaa menee ulos ja näkee tämän niin kuin reaaliajassa. Eli ei ole sitä, niin kuin mä sanoin aikaisemmin, että miten business meni kuukausi sitten, vaan näkee koko ajan, että miten business nyt menee. Toisaalta myöskin kaikki se niin kuin kirjanpitoaineisto, mitä syntyy, niin on digitaalisessa muodossa. Esimerkiksi jos ostaa sillä kortilla asioita, niin voi uploadata kuitit korttiostoksista ja kaikista muistakin ostoksista voi uploadata sinne. Eli tavallaan se kirjanpitoaineisto syntyy siellä taustalla koko ajan, jonka jälkeen sitten kirjanpitäjä pystyy tekemään myöskin sen niin kuin keep it legal puolen, eli sen viranomaisraportoinnin niin fiksusti tälle yrittäjälle. Tai yrittäjä pystyy itsekin, jos on hyvin yksinkertainen liiketoiminta, eikä tarvita niin kuin apua, tai jos osaa sen, niin pystyy itse tekemään sen duunin. Ja kaikki tämä on sitten rakennettu tämän yritystilin päälle, joka on siis yritystili, jossa on ihan niin kuin IBAN tilinumero niin kuin kuuluukin olla ja niin edespäin. Että tämä on niin kuin se. Joo. Tosi, siis niin kuin miettii juteltiin aikaisemminkin, mutta että siis onhan toi todella avainroolissa, kun mietitään tätä trendiä, yrittäjyystrendiä, ja sitten tullaan työvoiman liikkuvuuteen ja siihen, että ihmiset saa tehdä niitä asioita, missä ne on hyviä, mitä ne haluaa tehdä. Ja missä ne haluaa. Ja missä ne haluaa, niin onhan toi niin kuin ihan ytimessä. Sitten pakko hei tarttua tuohon, varmaan kiinnostaa kuulijoita tähän niin kuin BBVA-kuvioon. Ehkä, miten sä sen näet, niin kuin, tai miten se ensiksi on ihan tiivistä, miten se on niin kuin teillä tehty, että tuommoinen niin kuin iso globaali toimija ja pieni startuppi, että niin kuin tämä yhteispeli onko erillään ja yhdessä, ja mitä sä näet on siinä niin kuin hyviä puolia ja ehkä muille opittavaa tavallaan niin kuin mallista. Joo. Mä oon itse asiassa, mun taustani on se, että mä oon tehnyt isoissa yrityksissä uutta liiketoimintaa, tavallaan niin kuin startuppia isoissa yrityksissä koko työurani. Ja sanotaan se, mikä mua kiinnosti, mä aloitin vuoden vaihteessa tässä näin, niin kuin, kaverit kysyivät, että kiinnostaisiko tämmöinen duuni, niin se, mikä mua kiinnosti tässä erityisesti tässä BBVA-kuviossa on se, että BBVA on niin kuin vahvasti profiloitunut muuttujana. Eli siis he haluaa muuttua ja he haluaa muuttaa tätä kenttää. Että siellä on semmoinen erittäin visionäärinen hallituksen puheenjohtaja BBVA:lla, Francisco González, joka on sanonut jossain haastattelussa, jos muistan, ihan sanatarkkaan muistan, mutta sanoi, että maailmassa on 30 000 analogista pankkia tällä hetkellä ja jatkossa tulee olemaan muutama kourallinen digitaalisia ja BBVA aikoo olla yksi niistä. Eli hän on jo niin kuin pitkään puhunut siitä, että tämä finanssiala tulee tai on isossa murroksessa ja tulee muuttumaan ja BBVA aikoo olla etunenässä ja niin kuin disruptoida sitä markkinaa itse. Niin tietenkin tämmöisessä organisaatiossa niin olla rakentamassa sitä uutta, niin on aika niin kuin hieno fiilis silleen. Ja toinen, mikä mut sai kiinnostumaan tästä kuviosta, on se, että miten niin kuin BBVA hoitaa tätä niin kuin pienen bisneksen rakentamista osana isoa konsernia. Niin he toimii tavallaan niin kuin mun mielestä niiden asioiden mukaan, jotka mä oon niin kuin oppinut vuosien varrella, että miten se kannattaa tehdä. Eli ohjataan tavallaan niin kuin käsivarren päässä siinä mielessä, että ei yritetä integroida, vaan annetaan niin kuin kasvaa niin kuin niillä omilla ehdoilla, koska tarkoitus ei ole, että Holvista tehdään uusi BBVA, vaan Holvi on yksi tapa katsoa ja oppia digitalisaatiosta ja rakentaa uutta digitaalista bisnestä BBVAlle, ja senpä takia ei pidä niin kuin tavallaan istua sen päälle tai laittaa sitä minigrippussia, kunnes happi loppuu, vaan kannattaa antaa niin kuin tavallaan niin kuin ruokkia, kasvattaa, vähän niin kuin lapsia, että katsoo, missä se lapsi on hyvä
ja niin kuin yrittää tukea niitä asioita, mutta sitten taas toisaalta pitää huolta, ettei se lapsi nyt sitten kuitenkaan niin kuin hölmöile tai, tai tiedätkö, käytä kaikkia taskurahoja heti ja niin edespäin. Eli siis toimitaan vähän samalla periaatteella kuin kun esimerkiksi VC-toimissa hallitustyöskentelyn kautta ohjataan. BBVllä on useita tällaisia akvisitioita, joiden kautta he pyrkii niin kuin katsomaan sitä digitalisaatiota eri suunnista ja niin kuin tavallaan disruptoimaan sitä markkinaa näiden, näiden pelureiden kautta, mutta myöskin ottamaan oppeja sit sieltä ja siirtää niitä siihen isoon laivaan. Kyllä. Siellä, missä se on järkevää. Kaikkiallahan se ei aina ole, mutta kuitenkin, että siinä on niin kuin vahva tämmöinen vuorovaikutus myöskin niin kuin sen oppimismielessä, sen pankin ja, tai ison pankin ja sitten näiden niin kuin pienten pelureiden niin kuin meidän niin kuin välillä. Ja tota, tällä hetkellä ainakin tuntuu siltä, että niin kuin varsin toimiva, tota, yhtälö. Ja se on todella mahdollistanut, siis pitää siinä mielessä olla kiitollinen, että mahdollistanut myöskin niin kuin sen, me pystytään investoimaan ja pystytään kasvamaan, ja ottaen ehkä vähän pidempää tähtäintä siihen, joo, kuin se, että me oltaisiin, niin kuin tiedätkö, lyhyitä rahoituskierroksia koko ajan ja mietittäisiin niin kuin kädestä suuhun, että mikä on se seuraava silver bullet, joka me myydään, myydään tuota sijoittajalle. Joo. Mielenkiintoista kuulla, ja toi on varma, just että kun sen perinteisesti ehkä niin kuin historiassa varsinkin, kun just mietitään, että yritykset hankkii toisia, niin sehän on, se on ehkä ajateltu silleen, että sit se integroidaan, siitä tehdään joku divisioona, mutta että kuulostaa ihan järkevältä. Niin kuin, että antaa, ja varsinkin nykymaailmassa, kun ei voi enää tietää tavallaan loppujen lopuksi, mikä vetää ja mihin tämä menee, niin antaa niin kuin hakea sitä. Ja tämä on tavallaan vähän kasvua, sellaista niin kuin reaalioptiojuttu, että sä heittelet niin kuin niitä, niitä koukkuja veteen ja katsot, mikä lähtee vetämään. Ja yrität, niin kuin, kaikkein tärkeintähän on oppiminen. Kyllä. Että yrität oppia nopeammin kuin muut. Ja sitten, niin kuin mä aina sanon, että what have you learned today and what are you going to do about it? Sitten niin kuin yrittää mahdollisimman nopeasti niin kuin taas konvertoida sen niin kuin tekemiseksi. Että mitä opittiin, mitä tehdään sillä oppimisella. Niin tämä on mun mielestä se, niin kuin, mitä nopeammaksi tämän saa, niin sitä varmemmin voittaa. Ja aina jos on vähän nopeampi kuin kilpailija, niin tota, silloin yleensä voittaa. Kyllä. No. Toinen juttu, mitä tuossa kun tässä etukäteen vähän jututettiin, kuulijoita, mikä kiinnostaa, niin olette niin kuin suomalainen yritys, mutta joka on toki lähtenyt vahvasti kansainvälistymään. Mm. Niin mitä sä itse näet, että mitkä on ollut ehkä ne toimintamallit ja käytännöt ja semmoiset opit, että miten siitä on ollut hyvä tehdä? Ja tota, niin kuin, tavallaan siinä niin kuin palveluiden viemisessä ulkomaille, niin on tota, se, miten mä niin kuin ajattelin sitä tota, asiaa, niin siinä on niin kuin, siinä on varmaan hirveän monta eri tasoa ja kaikkea muuta, mutta tavallaan niin kuin ehkä merkittävimmät tasot on se, että tavallaan se, niin kuin, mitä siellä voi tehdä siellä toismaassa, mitä lainsäädäntö poikkeaa, niin kuin, mitä Suomessa tehdään ja mitä Saksassa tehdään. Tämähän niin kuin EU:ssa tavallaan on niin kuin, tämä EU:n lainsäädännön harmonisointipyrkimys, niin sehän itse asiassa auttaa aika paljon tämmöistä pientä yrittäjää siinä mielessä, että jos ajatellaan niin kuin, esimerkiksi GDPR, joka on nyt tämä uusi tämä data protection, joka tulee ensi vuonna voimaan. Siitä kun pelotellaan, että kuinka isot sanktiot ja kuinka voi niin kuin suurin piirtein vahingossa ja joutua niin kuin maksamaan ja kaikkea muuta. Ja varmaan suuri osa näistä asioista onkin ihan totta. Mutta se, mitä GDPR tekee hyvää, on se, että nyt kun me mennään useille eri Euroopan markkinoille, niin kun meillä on niin kuin tavallaan kerralla se GDPR otettu huomioon meidän palvelussa, niin sitten me ei tarvitse miettiä, että miten ne Italiassa oikein, että oliko se Italiassa näin vai noin, vaan me tiedetään, että se menee näin. Että se on niin kuin semmoinen asia. Sitten on tietenkin olemassa niin kuin paikallisia lakeja ja säädöksiä, jotka myöskin vaikuttaa siihen. Mä voin muutaman esimerkin kautta käydä niitä läpi, mutta sitten toinen on tämä kulttuurit. Että vaikka kuinka laki sanoisi jotain, niin kulttuuri voittaa aina. Eli se, että miten ihmiset haluaa käyttää asioita, niin se näkyy selvästi. Ja se on semmoinen ehkä, mikä me ollaan nyt Saksassa opittu vähän ehkä kantapään kautta, että Saksa on todella jännä maa taloushallinnan kannalta ja siellä on niin kuin monia sellaisia asioita, jotka ei toimi ollenkaan niin kuin Suomessa, jotka täytyy ottaa sitä huomioon. Ja kolmas tietenkin, joka oikeastaan niin kuin sitten on se varsinainen driver on tämä liiketoiminta, eli mitä ne asiakkaat siellä markkinoilla haluaa, minkälaiset ansaintamallit on niitä malleja, jotka niin kuin se markkina hyväksyy.
Että jossain markkinalla on vallalla yhdenlainen tapa. Asiakkaat esimerkiksi arvostaa kovasti sitä, että niitä ei tarvitse aluksi maksaa mitään ja sitten maksaa pay as you go. Jollain toisella markkinalla taas ihmiset on hirveän tarkkoja siitä, että ei tule mitään ylimääräisiä maksuja, tiedetään tismalleen kuinka paljon maksetaan ja tämmöisiä asioita. Ja sitten nämä kaikki menee silleen mukavasti ristiin, että jos mä käytän esimerkkinä vaikka meidän laskutustyökalu. Siis se on työkalu, jolla tuota asiakas pystyy helposti rakentamaan laskun, jonka hän lähettää sitten asiakkaalleen, jossa on detaljoitu ne asiat, mistä niin kuin maksetaan ihan niin kuin normaalisti. Siellä on viitteet ja sitten siellä on kaikki se tieto asiakkaasta ja siitä, kuka sen laskun on lähettänyt. Niin jos ajattelee lainsäädännön näkökulmasta, niin Saksassa on tiettyjä säädöksiä, jotka edellyttää muun muassa, että tietynlaisissa yrityksissä, niin kun ne lähettää laskuun, niin sieltä täytyy olla tiettyä informaatiota. Esimerkiksi toimitusjohtajan nimi täytyy olla siellä. No Suomessa tuntuisi vähän hassulta. Ehkä musta ainakin, jos mä saisin laskun, jossa olisi toimitusjohtajan nimi, että niin kuin, minkä takia toimitusjohtajan nimen pitäisi olla siellä. Mutta Suomessa ei ole tämmöistä säädöstä, että se pitää siellä olla. Ja sitten jos ajattelee sitä ihan sitä laskua, miltä se pitää näyttää. Suomessa on totuttu tietynlaisiin laskuihin. Saksassa on totuttu vähän erinäköisiin laskuihin ja johtuen siitä, että siellä on niin vähän eri datojakin. Suomessa käytetään vahvasti viitteitä. Saksassa tehdään sitä, että maksetaan lasku esimerkiksi osissa. Eli jos mä lähetän sulle 2000 euron laskun konsultoinnista, niin voi olla, että sä maksat mulle ensin 500 ja sitten tonnin ja sitten vielä 500. Ja ne kaikki tulee eri maksuina ja nämä pitäisi kaikki parsia siihen samaan niin kuin laskun kiinni. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin asiakastarpeita, Suomessa ei lasku. Tosi tärkeä. Saksassa, Etelä-Saksaa lukunottamatta, missä autoteollisuus on hyvin vahva niin kuin tavallaan tämmöinen driveri, niin ei oikeastaan e-laskua edes tunneta. Ja niin kuin, että tämä tuo niin kuin vaan, että nämä kaikki niin kuin menee pikkusen päällekkäin ja yhtäkkiä semmoinen feature, joka niin kuin sä ajattelisit, että lasku lähettää niin hirveän vaikea tuolla. Niin yhtäkkiä sä huomaatkin, että eri maissa tehdään vähän eri tavalla. Toinen hyvä esimerkki on tämä meidän pankkitili, joka on siis tämä IBAN pankkitili. Ja niin kuin tiedät ehkä, niin Euroopassa periaatteessa kaikki pankkitilit on samanarvoisia riippumatta siitä, mistä maasta ne on. Eli siis ne on Euroopan sisäisiä, niin kuin SEPAn, Single Euro Payment Area sisällä, niin ne on kaikki niin kuin samanlaisia pankkitilejä, paitsi ettei ole. Eli siis näin niin kuin direktiivit sanoo, mutta sitten kun mennään Saksaan, niin Saksassa voi olla esimerkiksi joku palvelun tarjoaja, siis vaikka operaattori tai sähkölaitos, jotka kun on tämä verkkolasku tai tämä niin kuin suoravelotusformu, joka pitää täyttää, että haluan, että tältä tililtä veloitetaan joka kuukausi minun sähkölaskuni, niin voi olla, että siinä on kovakoodattu DE-alku. Ei sen takia, että ne olisi niin kuin, ne haluaisi tehdä kiusaa muille tai ei haluaisi ottaa muiden laskuja, mutta sijoittuu siitä, että ne on ajatellut, että se on käytettävyyden kannalta fiksu, että ihmiset tietää, että niin se on se numerorimpsu, mikä alkaa DE-llä, mikä mun täytyy tähän laittaa. Ja sitten kun on saksalainen mikroyrittäjä, jolla on meidän yritystili, joka alkaa FI-alkusella, niin vaikka lainsäädäntö sanoo, että niiden pitäisi hyväksyä ihan samalla tavalla se, niin ei välttämättä hyväksy sitä. Että niin kuin tietysti tällaisia kansainvälistymisen haasteita, näihin törmätään. Ja totta kai nämä pikkuhiljaa menee, niin kuin pikkuhiljaa tämä homma muuttuu, mutta ei näitäkään niin kuin sille etukäteen välttämättä ole niin kuin tajunnut tai tullut tarkistetuksi, että kaikkia tällaisia. Ja toi on mielenkiintoista, jos miettii niin kuin tavallaan tälleen nopeasti ajattelee, niin se taloushallinnon pyörittäminen varmaan aika yhtenäinen prosessi ja digitaalinen maailma, niin ei voi olla vaikeeta, mutta yllättävän monta kulmaa ja asiaa siis sitten on, että se ei ole ihan niin, että teen softan ja se on globaali tai teen palvelu ja se on globaali. Sun pitää niin kuin mennä joka paikka ja tutustua. Ja sieltä tavallaan sitten pitää löytää ne asiat, mitkä on perusjuttuja, jotka toimii joka paikassa ja sitten tavallaan ne asiat, mitkä on missä on erityispiirteet. Joko itse ratkoo niitä tai sitten ratkoo partnerien kautta. Esimerkiksi kirjanpitohan on semmoinen asia, mihin me ei. Sinänsä me tuotetaan ne raportit, mutta sanotaan ihan suoraan rehellisesti ja ääneen, että me emme tuota kirjanpitopalveluita, vaan me lähdetään siitä, että esimerkiksi Suomessa niin me toimitaan kumppanien kautta ja pyritään tavallaan varmistamaan, että me ollaan mahdollisimman hyvä partneri suomalaiselle tilitoimistolle ja tuotetaan se aineisto, että suomalainen tilitoimisto saa tehdä sen duunin, minkä he osaa mahdollisimman hyvin.
Ja meidän tavallaan tehtävä on tuottaa se aineisto sekä sille mikroyrittäjälle että sitten sille kirjanpitäjälle. Et me niin kuin tavallaan mahdollistetaan, mutta kyllä niin kuin tilitoimistojen, niillä on aika vahva rooli kuitenkin ja osaaminen, että ei me haluta sinne ollenkaan mennä. Et me nähdään, että se ei, niin kuin, se ei kuulu meidän. Ja samalla lailla Saksassa haetaan näitä kumppaneita. Hei, tähän rupeaa puoli tuntia olemaan täynnä tähän loppuun, olisi totta kai mielenkiintoista kuulla, että miten sä näet tuon tulevaisuuden? Mihin niin kuin finanssiala talous on, mihin tämä on menossa? No jos lähtee tuosta finanssialasta ensin ja tavallaan ajattelee sitä sieltä niin kuin meidän omistajan näkökulmasta, eli BBVn näkökulmasta, mitä on tapahtumassa, niin tässä on niin kuin musta kolme sellaista jännää trendiä, eli ensinnäkin on nämä niin kuin vakavaraisuusvaatimukset, jotka tuli finanssikriisin jälkeen. Eli jos ajatellaan sitä, että pankkia, yksi sellainen asia, millä pankkia mitataan, on pääoman tuotto. Niin jos ajatellaan, mitä nyt tapahtuu näiden erilaisten Basel ja muiden säädösten kautta, niin pankkien vakavaraisuutta, niin kuin vaatimuksia kiristetään, eli sanotaan, että teillä pitää olla enemmän pääomaa ja vähemmän sitä lainarahaa. Mm. Niin omaa pääomaa pitää olla enemmän, vähemmän lainarahaa. Et jos tulee sitten taas uusi kriisi, niin selvitte hengissä. Joka tarkoittaa sitä, että jos ajattelee, että the return on equity, niin siellä on se ylhäällä se tuotto, ja siellä nimittäjässä on se equity. Mm. Niin jos sanotaan, että equity pitää olla enemmän, niin silloinhan se niin return on equity, niin se pienenee, kun se nimittäjä kasvaa. Sitten taas toisaalta sitä yläkertaa rajoitetaan erilaisilla säädöksillä siitä, minkälaista riskiä pankki saa ottaa. Ja sitten myöskin nyt erityisesti, kun keskuspankit on elvyttänyt taloutta, niin korkoja on pidetty alhaalla. Niin kuin tavallaan vähän niin kuin epänormaalin alhaalla jopa. Että on saatu niin kuin elvytettyä tätä taloutta. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se yläkerta jää sitten aika paljon pienemmäksi. Kyllä. Jolloin sun return on equity. Tavallaan se pankin perusbisnes, niin sitä kuristetaan. Joo. No sitten samaan aikaan sanotaan, mutta hei, me halutaan lisää kilpailua. Ja nyt tulee tämä PSD2, eli Payment Services Directive 2, joka on jatkoa tälle deregulaatiokehitykselle finanssialalla Euroopassa. Ja se sanoo, PSD2 sanoo, että pankkien pitää antaa ilmaiseksi se kaikki asiakasdata, mitä niillä on. Niin jos asiakas niin antaa luvan, ja tämä on tietenkin tärkeä asia. Jos Henri antaa luvan jollekin palveluntarjoajalle käyttää Henrin tilidataa, niin sen pankin pitää antaa se. Okay. Ja kun tämä data on se tavallaan se tämän bisneksen öljy, niin tälle alalle tulee ihan varmasti muita kilpailijoita, ja niitä tulee näitä pieniä fintechejä, niin kuin me ollaan, mut mikä estää Facebookia, Googlea tai Amazonia tulemasta myöskin tälle tontille. Jos sä ajattelet niitä kavereita, niin niillä on aika paljon rahaa kassassa, niillä on ihan hirvittävästi osaamista digitaalisesta palvelutuotannosta ja tietenkin aikamoiset tuotto-odotukset sijoittajilta, eli heidän pitää laajentaa sitä bisnestä. Jos ajattelet, että tämmöiset kaverit tulee tähän tontille, niin se ei olekaan vaan sitä, että on pieniä, paljon pieniä pellureita, jotka pikkuhiljaa syö isojen kannattavuutta, vaan tulee näitä isoja kavereita kans peliin. Ja sitten, jotta tämä ei olisi liian helppoa, niin tulee tämä kolmas asia. Eli tämä maailma muuttuu niin kuin teknologisesti aivan hirvittävää vauhtia. Et tulee tekoälyä, tulee blockchainia, tulee niin kuin big dataa, tulee niin kuin biometriikkaa, Internet of Things. Siis niin kuin, tämä on ihan hirveässä teknologisessa myllerryksessä tämä niin kuin maailma sinänsä. Ja kun nämä teknologiat otetaan käyttöön sitten niin kuin vielä finanssialalla, ja eikä pelkästään vaan yksittäin, vaan sitten kun ne kaikki niin kuin on tavallaan niin kuin yhdessä, niin kyllä täytyy aikamoinen ennustaja olla, että sanoo, että miltä tämä maailma näyttää, sanotaan 5-10 vuoden päästä. Et finanssiala on isossa myllerryksessä. Ja mitä se tarkoittaa sitten taas tähän niin kuin meidän tontille ja taloudenhallintaan, niin jos puhutaan tuosta työelämän murroksesta ja samaan aikaan puhutaan sitten tästä niin kuin digitalisaatiotrendistä ja aksessista tietoa, mitkä tulee näiden tämän deregulaation kautta, niin kyllähän se niin kuin, kyllähän ne mahdollisuudet rakentaa mikroyrittäjälle sellaiset työkalut, että hänen ei todellakaan tarvitse miettiä sitä taloushallintaa, vaan se on niin kuin tämmöinen niin kuin afterthought. Se vaan tapahtuu siellä taustalla, niin kyllähän siinä on niin kuin semmoinen mahdollisuus, joka on niin kuin äärimmäisen innostava ja kiinnostava, että oikeasti pystyy auttamaan sitä yrittäjää
ja sitä alati kasvavaa yrittäjäjoukkoa tekee sen duuninsa paremmin. Mielenkiintoinen muutos päällä just varmaan niin kuin henkilön yksilön näkökulmasta ja sitä kautta niin kuin kansakunnankin, mutta yksilön näkökulmasta se just tarkoittaa, mitä tekin teette, niin kun ihminen voi keskittyä siihen, mitä se on parempi, ja yleensä sitten tyypillisesti niin korkeamman jalostusarvon työhön, niin se muuttaa todennäköisesti, tai niin kuin tuo lisää tätä mahdollisuuksia sitten henkilöille, ja totta kai se muuttaa sitä, mikä se työ on, mitä asioita tehdään, niin ne on niitä, niin kuin, jotka vaatii vähän enemmän tämä on se positiivinen puoli automaatiosta. Mm. Eli kun puhutaan, että kun automaatio vie työpaikkoja, kyllä, ja niin edespäin, niin itse asiassa automaatio mahdollistaa. Et mitä automaattisemmin se data kulkee, mitä automaattisemmin sä näet koko ajan, mitä sulla on, pystyt oppimaan siitä omasta bisneksestä, niin sitä paremmin sä pystyt sitten keskittyä just siihen niin kuin korkeamman jalostusarvon niin kuin duuniin ja siihen, niin kuin, että mihin tämä bisnes pitää viedä. Hei, kiitoksia. Oli kiva jutella. Mukavaa, että pääsit tänne tulemaan. Jos tulee jälkikäteen kysymyksiä, niin niihin palataan mielellään. Ja yhteystiedotkin on tuossa ruudussa. Ja Santti, jos sillä on jotain kommenttia. Kiitoksia tästä. Oli kiva jutustella. Kiitos.